puolustaa Jarkko Pynnynen huomenna Game 3 puolivälierä-sarjaa ja Joensuun Kiekkopojat vastassa Joensuussa. Millä mielin lähdetään hakemaan voittoa sieltä? Tosi hyvillä, että taveltiin eilen se eka kiinnitys ja nyt on me käyty kuilun partaalla ja kaverikin tuli nyt siihen, niin käydään hoitaa homma himmaa ja mennään eteenpäin. No käydään toi eilinen läpi. Hyvä voitto, hyvä esitys, oikeastaan sitä loppua lukuun ottamatta joukkueelta. Mitä sanot eilistä? No kyllä niin kuin tietenkin tiedettiin vähän paremmin ehkä, että miten kaveri pelaa, että on fyysinen porukka ja sillä tavalla niin kuin pelaa aika paljon päädyn kautta ja niin kuin ajaa kovaa päälle. Näkyi selkeästi, että niin kuin tiedettiin mitä on tulossa ja saatiin muutamia niin kuin hyviä onnistumisia siihen varsinkin toisessa erässä vielä tiisasti peliä. Ja sanoin, että se loppu oli sit vähän niin kuin, semmoista pientä paniikkia, mutta se oli kuitenkin hallinnassa koko ajan. Niin mun mielestä ihan solidi esitys sillai kokonaisuudessa. No huomiselle isompi kaukalo, kuinka paljon se tulee muuttaa peliluonnetta? No kyllä tarvii ainakin luistella vähän enemmän, mutta meillä on luisteluvoimainen porukka, niin se sopii meille hyvin, että on vikkeli, ukko ja kaikkia. Ja kaikki on kunnossa, kovassa kunnossa, niin jaksetaan kyllä panna hommaa. No kaksi hyvää joukkuetta vastakkain, mihin tämä ottelusarja ratkeaa? Erikoistilan pelaaminen on yksi. Sitten jotenkin se, että kun niitä tontteja tulee, maalipaikasta pitää laittaa sisään, että niitä ei niinku 5-5 varsinkaan hirveästi siunaannut, niin ne täytyy aina hyödyntää. Siihen se ratkeaa. No sulla pari byyriä jo tän kevään pudotuspeleihin, miltä on oma peli tuntunut? Tosi hyvältä, että saanut ladattua hyvin peleihin ja tietenkin kun on laatu lätkää, varsinkin nyt Jokipoikin vasta ollut, niin on kyllä makea pelata, että pääsee vähän tähän kunnolla ja on vauhtia, niin kyllä mä oon tykännyt tosi paljon ja tietenkin on paljon vielä parannettavaa. Kiitos. Kiitos.